Pau! Tervetuloa uuden videon pariin ja tervetuloa mun YouTube-kanavalle. VSTON! Come on! Tässä videossa te pääsette vähän maideen pariin. Vähän treenausta, ihohoitoa, vähän kuvauksia ja näin, mutta me ollaan päätetty, että mä tarvitsen uusi kuvi mun portofolio ja me ollaan päätetty yhden ison kuvaajan kanssa, tosi tunnettu kuvaaja Suomessa. Että me otetaan sen kanssa kuvat. That's what you mean. Joten, ennen kuin mennään videopariin, te näette, että me ollaan rikkomassa kustannitilaa. Ja jos et vieläkin tilaa kanavaa, niin sun kannattaisi tilata kanavaa, eikö niin? Come on! Ja ennen kesää me tullaan rikkoa 10 000 tilaaja. Mä tiedän sen, että me tullaan rikkoa ennenkin sen 10 000 tilaaja. Joten, ennen kuin mennään videon pariin, tykkää videosta, tilaa kanavaa ja pistä ilmoitukset päälle. Sä saat jokaisesta ilmoituksesta, kun mä postaan video. Tajuit sä? Come on! Mennään suoraan videon pariin, eiks niin? Näettekö tän? Tää on Black Soap. Tällä mä pesen joka aamusin ja iltasi mun naaman. Tää on tosi hyvää saippuata iholle. Ja tää pitää myös mun ihoa tosi hyvässä kunnossa. Joten käykää hakemassa. Tää ei oo mikään mainos, käykää vaan poistetaan. Mä annan teille vaan vinkinkin, tiedätkö tästä. Et käykää ostaa tällainen Black Soap. Mä kerron teille mitä muita tuotteita mä käytän, jotta mä ylläpidän mun ihoa myös hyvässä kunnossa. Koska monet on kysynyt, Aston droppas on skincare routine. Okei, mä kerron teille mun aamurutiinin. Aamurutiinin te saatte tietää. Elikkä mä pesen mun naaman Black Soapilla. Sitten mä kerron mitä voidetta mä käytän sen jälkeeksi. Täällä on kuvaukset, joten aina ennen kuvauksia, niin mä käytän kasvomaskia. Ja tätä kasvomaskia, tää on L'Orealin kasvomaski, tätä saa ihan mistä vaan kaupasta L'Orealin kasvomaski. Mä käytän tätä aina melkein ennen kuvauksia. Sitten on yksi toinen kasvomaski, minkä mä käytän, mutta se on loppu, joten sen takia me ei näytä sitä teille nyt. Muistakaa aina, kun te pesette tätä kasvot, käyttäkää kylmää vettä. Kylmää vettä aina. Jääkylmää vettä. Te ihmettelette, miksi Pharrell Williams on pysynyt aina nuoren. Tämä äijä sanoi joka aamuisin ja iltaisin pesee sen naaman kylmää veden. Ja te käyttäkää. Äijä on näyttänyt samanlaisia siitä asti, kun mä olin junnu. Miten tämä on mahdollista? Sen jälkeen on buffet oilia. Eikä näetiks. Siinä on teille. Tää ensinnäkin kosteuttaa teidän naamaa, pitää sen, tiedätkö, shiny. Mä käytän tätä yleensä tosi paljon sen jälkeen, kun mä oon shaveannu. Ettei tuu mitään shaving bumps. Jos teille tulee shaving bumps, äijät, että shaveaa, niin käyttäkää tätä öljyä. Niin sen jälkeen, kun te ootte shaveannu, niin teille ei tuu mitään shaving bumps, vaan teidän iho pysyy clean. Hifotiks nyt me meinaa. Ensi kerralla, kun te näette mut, Nyt on aika mennä. Ja tiedätte minne. Joka aamu alkaa hyvällä treenillä. Sairaan musiikille, eks niin? Suosittelen teillekin käykää treenaamassa. Nyt ainakin korona-aika aika ok vai himois. Vaan menkää ulos, treenatkaa. Koska se tekee teidän mielelle myös hyvä. Hiffaatteks te? Koska jos te ootte vain himois, te ootte siellä sohvaa. Te katsotte leffaa toisessa jälkeen, te masennatte. Tiedätkö? Menkää treenaa, tehkää niitä juttuja just. Mitä teille ei ollut aikaa tehdä, jos te olette lomautettu, tiedätkö? Tehkää niitä juttuja, mitä teille ei ollut aikaa tehdä. Ja kehittykää, yrittäkää joka päivä kehittyä jossain jutussa. Eiks niin? Nyt se on treeni aika. Tuo ok, mä tiedän, että siellä on jo hemmo kylmä. Täällä on kylmä. BMT, täällä on kylmä. Nyt mä oon menossa treenaa.
tiedätte, Fresh Clubhouse. Nyt se on myös treenaa. Tänään mä teen skidisti kardiota. Mä uskon, että mä kuvaan mun koko treeni, mutta skidisti mä kuvaan teille. Se on vaan seuraavan kerran treenipari. Monet kysyy myös sitä, että monta kertaa viikossa mä yleensä treenaan. Niin mä treenaan 5-6 kertaa viikossa. Joskus päivän, niinku kerran päivässä, mutta jos me mennään äijien kanssa pelaa esimerkiksi futsali, niin sit saattaa tulla 2 kertaa päivässä treeni. Tänään mä aloitan spinningin rankaa intervallitreeni. Wow, äsken vedettiin 1,5 tuntia. Sprintitreeni. Intervalli ja nyt tänään mä en tee vatsoa, koska joka päivä yleensä mä treenaan vatsoa, kun mä treenaan. Nyt mä annan niille skidin vapaa päivä. Ja mun lihakset, kaikki paikat on niin jumis, että tällainen olisi himo. Musta tuntuu, että mä nukuin sitä päällä, jos mulla olisi tällainen himossa. Näettekö sitä? Pakko käydä leikkaa fledaa, koska mun hiukset on härryskunnassa. Mulla on pakko käydä leikkaa fledaa. Pakko. Susta ei kuulunut mitään pitkää aikaa, niin mä ajattelin tulla kysyä, että miten sulla kuuluu. Mut anyway, laita mulle viestiä, kun sä oot nähnyt, okei? Okay? Ekaks mun tää käydä nopeasti siistiä mun hiukset, koska nää on aafun kunnos, kauhees kunnos. Come on. Better give yourself some shoutouts, bro. The realest one in Finland. Come on, man. Nopee herkat ja tiedät, että pitää tehdä nopee sharpi fade maan. Ja näette kohta lopputuloksia. Se ei oo enää sama minä. Tiestikö te, että herkat on miehille niitä meikki? Tuo on oikeesti niinku fakta. Te tiedätte, joka Finland fade. Shoutout to Finland fade, bro. Koska nyt tää ei fiksas mut rankasti. Te näette kuin rankasta. Venätkö mä tuun tehdä valoa? Häh? Kesä on tulos. Mä toivon teille kaikille oikeesti. Tehkää mitä te haluatte tehdä aina. Ja chaseatkaa teidän unelmia. Joo, tässä on hyvä, tässä on hyvä. Yes. Venätkö, mä tuun kohta. Te näette miten mä steppaan sisään. Omille kuville. Wow! Pystytkö sä edes näyttää enää? Mistä sä oot puhut, man? Ekas free 2-2, broidin vieläkin lusi, tarp gamein lävyrin. Beautiful. Yes. Tiedätte kukaan? Shoutout, big shoutout to Janita Aunio, one and only talented photographer. Shout out to meidän makeup artist. Wee. Oli. What am I huudan? Se on purku. Purku. It's like done. Done. Wow, kuvaukset on räpätty. Mulla on hemokova nälkä, mä en oo syönyt vieläkään mitään koko päivän aikaan. Katsotaan, käykö mä hake jostain safkaa. Ärsyttää, kun ravintolat on kiinni, niin ei voi jäädä minnekään tietä safkaa. Mut musta tuntuu, joko mä haen jostain safkaa, tai sitten mä tilaan safkaa. Jompikumpi. Tiedätkö? Tai sit mä teen safkaa. Kyllä mä osaan kokkaa. Master chef. Come on. Kattokaa se hymyilee. Älä hymyile. Se ei saa hymyillä teille, koska te äijät siellä ruudun takana. Mä tiedän, että te katotte. Tiedätkö? Älkää kattoko. Se ei hymyile teille. Älkää luulko, että se hymyilee teille. Koska se ei hymyile teille.
Tätä sä tyy meinaan? Mä näen, et sä katot mua. Älkääkä laittako mulle mitään viestejä, että droppaa sen sosiaaliset mediat, koska mä en droppaa niitä. Mitä siellä on? Ostakaa teidän jätkille. Kaikki muijat, ostakaa teidän jätkille tätä. Jos te haluatte, että äijät tuoksuu hyvältä, niin ostakaa niille nää häivet. Tiedätkö? Jos te haluatte, että äijät tuoksuu hyvältä, ostakaa niille lahjaksi. Tiedätkö? Jos sä oot tullut joku päivä himaan, sä oot... Tää mun äijä vähän dunkkaa, niin sit sä oot sille, okei, mä voin käydä hakea sille haivere. Sit sä käyt kattoo, että joko sä ostat tätä, tota tai tota. Missä se on tätä? Tässä meinaa. Kaikki on hyvin sen jälkeen. Sen jälkeen sä halailet sun äijää niin kun sä et halua päästä siitä. Fuck! Mä rikoin ton. Katso, kun mä puhun liikaa, kattokaa mitä tapahtuu, kun mä puhun liikaa. Mut mun tii sanoa sen jälkeen, et halua enää päästä sun äijästä irti. I was talking too much. Kattokaa mitä kelko tää äijä. Mä puhun liikaa, kaikki vaan tippuu. Yo! Ennen kuin lopetetaan video, niin lähiaikoina mä kuvaan Arvostellaan Outfit Part 2. Elikkä, jos sä oot olla siinä mukana, sä lähetät mulle sun mun Instagram DM sun parhaimman outfitin. Ja katsotaan, pääset sä arvostelun mukaan, eiks niin? Eiks niin? Ja jos sulla on ollut huono olla, älä luovuta. Mitä itkinä sä teetkään sun elämässä, se on joko nytten vaikeeta ja myöhemmin helppoa, kun nytten helppoa ja myöhemmin vaikeeta. Joten mä sanon sulle vaan, että ihan saa mitä sä teet, jatka painamista. Se tulee suoraan muut, jatka painamista. Eiks niin? Te tiedät jo mitä tehdä. Ennen kuin sä lähdet tästä videosta, pistä nyt stop. Pistä stop. Tykkää videosta, tilaa kanavaa. Ja sä tiedät itekin, sano se mun puolesta. Se on suoraan seuraavan videon pari, eiks niin? Huh? Eiks niin? Come on. Sä puhut gun shit, näinkö tässä etto? Sä puhut rankas life, Suomessa ei oo ghetto. Sä puhut